Joo, hyvää iltaa kaikille. Mun nimeni on Juha Samela ja mulla on tilaisuus tänään täällä puhua teille. Kiitoksia kaikille, jotka on tullut paikalla ja kiitoksia sitten lähetän myös tulevaisuuteen niille, jotka katsovat tätä lähetystä sitten myöhemmin tuolta YouTubesta. Tässä oli niin tarkka tämä aloitusaika, koska tämä videointi päälle tasan kello 6. Että oli ihan semmoinen uutisten lukijan tunnelma, että koska tunnari soi ja koska voi aloittaa. Ennen kuin mennään päivän aiheeseen, niin tuossa näkyy tämmöinen herra kuin Anton Zeilinger, joka on tänään saanut fysiikan Nobelin yhdessä kahden muun tutkijan kanssa. Ja halusin tämän esittää täällä sen vuoksi, että tämä professori oli täällä vuonna 2013 meidän seminaarissa puhujana. Puhui kupiteista ja teleportaatiosta, kertoi miten hiukkasia siirretään langattomasti ja ilman kuljetusalustoja ja muita niin tuolla Kanarian saarilla eri saarien välillä ja kertoi sitten, että hän suunnittelee, miten Kuun ja Veenuksen tai oliko se Marsin välillä niin myöskin voitaisiin siirtää materiaa, että se olisi hieno koe. Se ei ole ilmeisesti vielä toteutunut, mutta tämmöisiä suunnitelmia hänellä oli. Ja näillä puheilla niin voimme sitten seuran puolesta onnitella Anton Zeilingeria. Tuon Nobelin palkinnon perusteena on uuden kvanttiteknologian perusteiden luominen, eli hän on tutkinut näitä kvanttimekaniikan vähän oudompia ilmiöitä ja miten niitä voi sitten ihan käytännössä soveltaa, miten saadaan esimerkiksi elektronit siirtymään tonavan alitse lomittumalla ja niin edelleen. Mennään sitten päivän aiheeseen ja aiheena on tämä tieteellinen filosofia. Tuo termi tulee siitä, että alun perin Tarkko Oksala, puheenjohtajamme, oli aikeissa pitää tämä esitys ja mulla oli sitten semmoinen täydennyspuheenvuoro siinä, mutta Tarkko on nyt sitten toipilaana tällä hetkellä ja näin ollen niin pidän sitten sen täydennysesityksen hieman laajennettuna ja hieman erilaisena ja Tarkko toivon mukaan sitten myöhemmin pitää tästä varsinaisesti tieteellisestä filosofiasta esitelmän. Mulla on tarkoituksena esittää ajatuksia lähinnä tästä luonnon filosofiasta ja tieteestä. Eli tämä on alustus siihen keskusteluun, mitä täällä seurassa käydään, mitä on luonnon filosofia ja mikä tämän seuran tarkoitus on. Sehän liittyy myöskin siihen. Sitä keskustelua on käyty niin pitkään varmasti, kun tämä seura on ollut olemassa. Ja sitä keskustelua tullaan käymään. Tämä puheenvuoro ei ole mikään erityinen kannanotto, vaan enemmänkin sellainen koonti niistä asioista, joita omakohtaisesti olen tähän aiheeseen liittyen pitänyt tärkeänä tai yrittänyt oivaltaa tai josta olen yrittänyt saada tietoa fysiikan tutkijana, filosofian harrastajana ja sitten täällä olen kuullut paljon hyvin arvokkaita ja kypsiä mielipiteitä, näkemyksiä tästä aiheesta vuosien varrella. Eräänlainen koonti siis. Tästä samasta aiheesta Ilpo Halonen puhui viime syksynä. Hän puhui sitä ammattifilosofin näkökulmasta, eli se esitys on tuolla YouTubessa ja se kannattaa katsoa. Se sivuaa tätä samaa aihetta ja siinä on katsottu sitten enemmän tällaisen filosofiaa tuntevan, perusteellisesti tuntevan henkilön näkökulmasta. Ja mä tulen siteeraamaan häntä tässä heti aluksi. Esityksen kulku on seuraava, eli ensin tästä luonnonfilosofiasta, kysymyksen lähtökohdista, että miksi tarvitaan luonnonfilosofiaa ja mikä se kysymyksen asettelu on. Ja sitten
esitän väitteen, että tämmöinen tieteellinen todellisuuskäsitys on ihan oleellinen elementti tässä luonnonfilosofiassa. Sen tieteellisen todellisuuskäsityksen muodostaminen taas on varsin haastava tehtävä ja yritän sitä purkaa sitten tuota termiä tieteen, todellisuuden ja maailmaa haavoittavan mielen näkökulmista. Ja lopuksi sitten muutamia johtopäätöksiä. Se mitä näissä keskusteluissa täällä seurassa usein esitetään, niin on tässä aika hyvin Ilpo Halosen tiivistämänä. Eli ajatus siitä, että erityistieteet tai tieteet yleensä filosofia ovat aika lailla erkaantuneet toisistaan tuolla akateemisessa maailmassa. Ja sitten keskustellaan siitä, että millä tavalla filosofia ja tiede voisivat lähestyä toisiaan. Ja toinen ratkaisu on sitten se, että tavallaan otetaan käyttöön tämmöinen termi uusi luonnonfilosofia, joka sitten toimii eräänlaisena linkkinä tässä tieteiden ja filosofian, akateemisen filosofian tai teoreettisen filosofian välillä. Se mitä tarkoittaa, että tämä teoreettinen filosofia on etääntynyt tieteestä, on se, että siellähän tutkitaan hyvin abstrakteja asioita ja hyvin sanotaan esimerkiksi analyyttinen filosofia on hyvin tällaista logiikkavoittoista, se muistuttaa hyvin paljon matematiikan tutkimusta. Jos avaa alan kirjan, niin voi ajatella, että se on matematiikan kirja. Siellä on paljon kaavoja ja niin edelleen. Se ei ole niinkään enää sitten sellaista pohdiskelua siitä, että mitä tämä meidän ympärillä oleva todellisuus on ja mitkä on sen elementit. Toki filosofiassa on paljon suuntauksia ja tämä on vain yksi filosofian suuntaus, mutta tyypillistä on tietysti se, että siitä on ehkä muodostunut jossain määrin sellaista akateemista kuplaa. Ihan positiivisessa mielessä sanottuna en arvostele enkä edes tunne sitä niin, että voisin arvostella, arvioida. Tämä kuva tässä hahmottaa tätä. Se on eräänlainen putkiaivoisen fyysikon tiivistelmä filosofian historiasta. Eli meillä on tuo antiikin filosofia tai vanha filosofia, joka sisälsi luonnontieteet ja paljon muuta, kaiken maan ja taivaan välillä ja vähän enemmänkin. Ja sitten, niin kuin tiedätte, historian kuluessa syntyi vähitellen tieteitä. Ja filosofia sitten siitä irtosi koko ajan näitä tieteitä. Ja tänä päivänä me ollaan tilanteessa, jossa tieteitä on aivan valtavasti ja tuo kakku kasvaa edelleen. Ja se idea tässä luonnonfilosofiassa on se, että sen pitäisi yhdistää sitten näiden tieteiden saavuttamaa näkemystä jonkunnäköiseksi kokonaisnäkemykseksi. Ja siinä tämä tieteellinen todellisuuskäsitys on sitten ehkä semmoinen avaintermi, jota voi käyttää. Muodostuu tämmöinen todellisuuskäsitys ja sitten siitä filosofioidaan. Ja toki sitten myöskin uuden luonnon filosofian pitäisi ottaa aineksia tuolta teoreettiselta puolelta, metodeja ja siellä on tapahtunut paljon kehitystä ajattelussa. No sitten mennään tähän todellisuuskäsitykseen ja nämä kaikki, tai ennen kuin mennään, niin täytyy todeta, että monet asiat, joita tässä esitän, niin joudun käymään hyvin pintapuolisesti lävitse, koska nämä ovat valtavan laajoja ja monimuotoisia käsitteitä ja ajatusrakennelmia, että teillä monella varmasti on näistä asioista paljon syvällisempää tuntemusta, mutta toivon, että tämä esitys sitten siitä huolimatta antaa jotain uutta ajateltavaa. Tämä todellisuuskäsitys Ilkka Niiniluodon
mukaan on henkilön hyväksymien todellisuutta koskevien käsitysten joukko. Ja sitten nämä käsitykset tyypillisesti koskevat, millaista olioista tai aineksista todellisuus muodostuu, miten todellisuus on syntynyt ja kehittynyt ja millaisia säännönmukaisuuksia ja lakeja siinä vallitsee. Tämä maailmankuva, todellisuuskäsitys, niitä käytetään aika paljon synonyymeinä. Siellä jossakin asiakäsittelyvissä teksteissä pohditaan, että kumpi näistä on parempi, mutta käytän tässä esityksessä ihan vapaasti näitä sekaisin ja joskus maailman käsitystä varmaan ja todellisuuskuvaakin, eli sotken vielä nuo yhdyssanat, mutta pidetään niitä tämän esityksen ajan synonyymeinä. Tarja Kallio-Tammisen, joka on seuran varapuheenjohtaja, hänen mukaansa tämä maailmankuva ja todellisuuskäsitys sisältää perustavat käsitykset todellisuuden luonteesta sekä tiedosta. Todellisuuskäsitys on yksilön käsitys siitä, millaisessa ympäristössä hän elää ja mitä siinä on mahdollista tehdä. Kuten näistä määritelmistä huomaatte, niin ei nämä kauhean yksikäsitteisiä ole eikä vielä kovin käytännöllisiä, pikemminkin kovin laaja-alaisia. Poimitaan sieltä pari asiaa. Ensimmäinen on tämä yksilöllinen käsitys, eli molemmat näistä siteeratuista filosofeista toteaa, että tämä on meillä jokaisella on tällainen subjektiivinen todellisuuskäsitys. Eli tämä ei ole mikään sellainen kirjasta luettava universaali totuus, vaan tämä muodostuu ihmisen mielessä ja se tuossa esityksen loppupuolella sitten yritän tarkemmin sitä hahmottaa, että mihin kaikkeen tämä väite johtaa. Sillä on ihan mielenkiintoisia seurauksia. Tämä ei tietenkään poissulje sitä, etteikö niissä maailmankuvissa tai todellisuuskäsityksissä olisi yhtäläisyyttä. Olisihan se kovin merkillistä, että kahdella henkilöllä olisi täysin erilainen käsitys tästä ympäröivästä todellisuudesta. Kyllä niissä on paljon yhteistä, mutta varmasti kaikilla meistä on myöskin jotain omaa ja se kokonaisuus, miten me tämä maailma ymmärretään, se on erilainen, se on subjektiivinen. Toinen poiminta noista määritelmistä on se, että tämä on todella laaja-alainen. Tässä ei esimerkiksi sanota, että meidän todellisuuskäsitys perustuu nykyfysiikkaan tai biologiaan tai johonkin tiettyyn tieteeseen, vaan tässä puhutaan olioista ja aineksista, mistä todellisuus muodostuu ja siitä, millaisessa ympäristössä elämme ja mitä tässä ympäristössä on mahdollista tehdä. No, tämäkin tarjoaa sitten haastetta ihan riittävästi ja voidaan varmasti sanoa, että emme tässä seurassa tule lähivuosina tämmöistä todellisuuskäsitystä niin kuin hahmottamaan kovinkaan pitkälle, mutta kaikesta huolimatta niin onhan se ihan hauska yritys ja varmasti pääsemme eteenpäin ja tällaisessa joukossa, jossa on samanlaisia intressejä miettiä näitä asioita, niin tässä varmasti niin kuin jokainen saa sitten siitä yhteisöstä jotakin ideaa. Tämä tieteellinen maailmankuva, se oli siis siinä kaaviossa sellainen välittäjä, joka kokoaa näitä erityistieteiden maailmankuvia ja tuloksia yhteen ja sen perusteella muodostuu sitten tämä kuva. Niin se on nyt sitten seuraavana tässä tarkastelun alla. Ja jälleen tämä siteeraa Niiniluotoa tässä, koska hänellä on hyvä yhteenveto siitä, minkälaisia maailmankuvia tai aineksia maailmankuvaa voi olla. Ensinnäkin tämä tieteellinen maailmankuva
Siihen kuuluvat väitteet ovat tieteellisin menetelmin hankittuja ja perusteltuja sekä tieteenharjoittajien muodostaman tiedeyhteisön hyväksymiä. Eli tämä on tämmöinen hyvin klassinen, realistinen tieteilijöiden määritelmä sille, mikä on tieteellistä. Me ollaan puhuttu täällä monista asioista, vertaisarvioinnista ja erilaisten teorioiden osuvuudesta ja miten ne on elegantteja tai vähemmän elegantteja, miten voidaan selittää teorioiden avulla kosmologisia asioita ja niin edelleen. Se on kovin laaja kysymys tämäkin. Ja tieteellinen maailmankuva on historiallisesti kehittyvä ja itseään korjaava, eli tässä on tällainen idealistinen näkemys, että tapahtuu kehitystä kohti parempaa tietoa ja kohti laajempaa syvällisempää näkemystä. Ja tieteeseen on rakennettu metodeja, toimintatapoja, jotka sitten vievät tätä kehitystä eteenpäin ja torjuvat sen, että se tiede ei mene täysin hakoteille, vaikka tiede tekee virheitä ja tieteessä on vääriä käsityksiä tänä päivänä ja on ollut aikaisemmin ja on tulevaisuudessa, niin kuitenkin on olemassa tällainen positiivinen kehitysajatus tässä. Eli tämä on aika pitkälle semmoinen määritelmä, joka kertoo se, että mitä on tällainen idealistinen kuva, kun opettaja lukiossa kertoo oppilaille, että mitä on hyvä tiede, niin tämä on pitkälti se sama. Sitten jos me lähdetään sitä niin kuin miettimään, että miten me se muodostetaan, niin mitä se tarkoittaa sitten käytännössä. Ja onko se ylipäänsä niin kuin mahdollista muodostaa sillä tavalla esimerkiksi, että esimerkiksi täällä nyt koolla olevalla joukolla olisi pääasiassa samanlainen kuva. Tarvitseeko sen kuvan ylipäänsä olla samanlainen? Olisiko viisaampaa, että ne kuvat säilyisivät sitten osaltaan subjektiivisena, säilyisi elävä keskustelu? Ja kysymys tietysti myös sitten tästä luonnonfilosofiasta, että riittääkö tämä tieteellinen maailmankuva yksin sen perustaksi vai tarvitaanko jotain muuta? Miksi sitä sanotaan sitten metafysiikkaa tai tämän teoreettisen filosofian metodeja? Paljon kysymyksiä. No, yksi mielenkiintoinen näkökulma tähän asiaan on sitten miettiä sitä, että mitä muita maailmankuvan aineksia meillä on. Ja varmaan on niin, että meillä jokaisella on maailmankuva, joka on osittain tieteellinen ja osittain sitten koostuu näistä muista aineksista. Ainakin meillä on arkikokemukseen perustuva maailmankuva. Se, että mitä me havainnoidaan ja minkälainen on meidän ympäristö, minkälaisia elämänkokemuksia meillä on. Wittgensteinilla on semmoinen kirja kuin Varmuudesta, jossa hän pohdiskelee sitä, että me tässä arkikokemukseen perustuvassa maailmankuvassa pidetään tiettyjä asioita täysin varmoina. Niitä voi niin kuin teoreettisesti epäillä, mutta kukaan ei niitä tosissaan epäile. Hän käyttää esimerkkinä sitä, hän kysyy itseltään, että voiko olla niin, että olen käynyt kuussa? Ja sitten hän pohtii, että hän olisi voinut yöllä joku tulla kuljettamaan, laittamaan johonkin avaruusaluksen. Muistaakseni tämä kirja on kirjoitettu joskus 1940-luvulla, että silloin ei ollut avaruusaluksia. Ja vielä käyttänyt kuussa ja tuonut sitten takaisin nukkumaan. Ja sitten toteaa, että hän voi ajatella näin, mutta hän ei voi oikeasti uskoa tähän, hän ei voi olla aidosti skeptinen. Ja toinen esimerkki, mitä he pohtivat siellä kollegojen kanssa, että tiedän, että tässä on käsi, nimittäin oma käteni. No, tämä tällaisena tarinana siitä, että tämä arkikokemus on hyvin voimakas ja se vaikuttaa myöskin siihen, miten me sitten tieteen tuloksia tulkitaan ja hahmotetaan. Metafyysinen maailmankuva on tämän luonnonfilosofian kanssa aika mielenkiintoinen siinä mielessä, että se tarkoittaa, että on todellisuutta koskevia väitteitä,
joita perustellaan filosofisten todistelujen avulla. Eli me lähdetään jostakin ja sitten me päätellään asioita. Ehkä tällainen mikä mulle tulee niin kuin maallikkofilosofina mieleen, on keskustelut Jumalan olemassaolosta ja sitä koskevat todistelut. Mä olen laittanut tämän punaisella tänne kohdan, että tiedepohjainen metafyysinen maailmankuva on sellainen, joka ei ole ristiriidassa näiden tieteen tulosten kanssa tai sisältää myös tieteellisiä tuloksia. Tämä on hyvin lähellä sitä, mitä olen kuullut monen seuran jäsenen tarkoittavan luonnon filosofialla. Eli meillä on oikeus mennä sen tieteen ulkopuolelle näiden pohdintojen kautta. Kaiken ei tarvitse olla sellaista, joka perustuisi johonkin juuri tehtyyn tieteelliseen kokeeseen. Ja tämä on sitten semmoinen aihe, josta sanotaan, että joillakin fyysikoilla esimerkiksi on sellaisia käsityksiä, että näin ei pitäisi tehdä. No fysiikassa tieteenä näin ei pidäkään tehdä. Toki siellä innovoidaan uusia asioita ja spekuloidaan sillä hypoteeseilla, mutta se, että lähdettäisiin tekemään niin kuin todellisuuskuvaa ihan sitten päättelemällä, niin se ei sitten kuulu siihen, mutta se kuuluu enemmän tähän luonnonfilosofiaan ja on minun mielestäni hyvin perusteltua täällä. Sitten on 2 tai 3 tämmöistä vähän oudompaa maailmankuvan aineista. On tämä maaginen. Henkiin uskominen, ei siitä ehkä sen enempää. Tällaistakin esiintyy, niin kuin tiedämme. Sitten on uskonnollinen, perustellaan esimerkiksi Raamattuun kirjoittuihin asioihin. Ja tämä on tärkeä huomio, että uskonnollinen maailmankuva on epätieteellinen, jos se perustuu vain silloin, jos se perustuu tai on ristiriidassa tieteen kanssa, että aikanaan ymmärtääkseni pidettiin Vatikaanissa Paavin kutsumana fyysikoille, kosmologeille konferenssi, jossa sitten Paavi totesi, että Raamattu ja fyysikot ovat hyvinkin samoilla linjoilla, kuin toisilla on tämä luomiskertomus ja toisilla on sitten tämä alkuräjähdys ja sitten ajoitusta lukuun ottamatta niin sopivat hyvin yhteen. Että epätieteellinen sitä maailmankuvasta tulee, jos me sanotaan niin kuin perinteisesti, että maailma syntyi noin 6-7 tuhatta vuotta sitten, niin se on ristiriidassa nykyisen tieteen kanssa, mutta tämä alkuräjähdys ja luomiskertomus ei Paavin mukaan ollut ristiriidassa. Ja tämä oli aivan siis vakavasti otettava konferenssi, jossa sitten nämä tiedemiehet esitti niitä omia asioitaan. Sitten olen tähän Niiniluodon listaan lisännyt poliittinen maailmankuva, koska se on mielestäni hyvin tärkeä asia silloin, kun me laajennetaan tätä tieteellistä näkemystä noiden luonnontieteiden ulkopuolelle. On paljon sellaisia asioita, jopa tieteessä, jotka perustuvat siihen, että tutkijalla on jokin tietty poliittinen aate ja hän sen mukaan sitten valikoi tai muotoilee niitä tuloksia. Silloin voidaan puhua poliittisesta maailmankuvasta. Sitä on vähemmän luonnontieteessä, koska siellä näiden kokeiden tekeminen on niin konkreettista. Siellä on vähemmän sijaa sellaiselle, mutta sielläkin on politiikkaa ainakin siinä suhteessa, että joskus on poliittista ohjausta, mitä tuloksia voidaan esittää ja joskus on sitten joitakin tutkijoita arvioidaan esimerkiksi heidän poliittisen näkemyksensä mukaan, että tuolla voi tutustua, miten joihinkin juutalaisiin tutkijoihin on sitten tietyissä poliittisissa äärisuuntauksissa suhtauduttu ja heidän tuloksiaan sitten
väitetty vääriksi sen perusteella, että tutkijat ovat juutalaisia. Mutta jokaisella meistä on varmasti aineksia kaikista näistä. Ja se ei ole mikään häpeä, vaikka olisi joskus vähän taikauskonenkin, että olisi sitä maagistakin maailmankuvaa, mutta tietysti varmasti pyrimme tähän tieteelliseen maailmankuvaan keskittymään. No nyt sitten käydään läpi nuo 3 ton käsitteen ydinkohtaa: tiede, todellisuus ja mieli, eli käsitys on jonkun ihmisen mielessä, miten mieli vaikuttaa siihen. Eli jos tätä tieteellistä todellisuuskäsitystä lähtee tarkastelemaan, niin se termi on jotenkin purettava palasiin ja mietittävä, että mitä kaikkea se voi pitää sisällään. Tieteestä lähdetään, ja ensimmäinen asia on tämä jo tuossa alussa mainittu niin kuin tieteiden moninaistuminen ja määrän kasvaminen ja paisuminen. Voidaan sanoa, että meillä on tällainen tieteiden ylitarjonta tänä päivänä. Esimerkkinä tuossa, että jos joku haluaa tutustua, miten ihmisen biologia vaikuttaa ihmisen käyttäytymiseen, niin pitää etsiä niitä aineksia tolkuttoman monesta eri tieteenhaarasta. Tuossa on vain pieni luettelo, joka löytyi, kun tuossa eräänä hellepäivänä niin tätä asiaa pohdin ja katselin tuolta, googlailin, että mihin kaikki nämä linkit johtaa ja minkälaisia tieteitä on. Eli se mekanismi on sellainen, että meillä on jokin tiede, joka lähtee kehittymään, ja siellä on ensin konferenssissa käy parikymmentä ihmistä ja sitten vähitellen siellä käy 100 ihmistä, 200 ihmistä, ja ne alkaa tutkia hieman eri asioita, ne saa lisää tuloksia. Sitten siellä joku ryhmä toteaa, että perustetaan sitten oma konferenssi tähän meidän porukalle, ja perustetaan vielä lehtikin, jossa me voidaan julkaista näitä tuloksia. Ja silloin syntyy tällainen, että ryhmät hajoavat pienemmiksi. Fysiikka on tavattoman monimutkainen ja monitahoinen kokonaisuus, jossa on, sanotaan, että kukaan fyysikko ei tunne siitä kuin pienen osan. Tietysti jokainen fyysikko koulutuksen perusteella tuntee tiettyjä perusasioita ja näitä yleisiä teorioita, mutta jos sitten omassa tutkimuksessaan ei tule niitä harrastaneeksi, niin ne unohtuu sitten jonkunlaiseksi yleissivistykseksi. Ehkä parhaimmillaan jää jokin yleissivistys siitä jäljelle. Mulla tutkimuksen kohteena on ollut semmoiset nanokokoluokan ilmiöt, ja siellä kvanttimekaniikka on oleellinen asia. Jos joku tulee kysymään suhteellisuusteoriasta jotain, niin mä vastaan, että mä en ymmärrä siitä oikeastaan mitään. En pysty keskustelemaan suhteellisuusteoriasta sillä tavalla, että olisi perusteltuja arvioita. Tiedän sen perusperiaatteet ja ymmärrän niin kuin täällä esitettyjä esitelmiä, mutta en itse pystyisi sitä niin kuin tutkimaan, enkä lukemaan alan artikkeleita. Tämä on ensimmäinen haaste, tämä tieteiden ylitarjonta. Eli tieteet eivät ole mitään sellaisia luonnon lakien mukaan muotoutuneita ja rajautuneita, vaan ne on kulttuurin tuloksia, historiallisen kehityksen tuloksia. Samaa ilmiötä tutkitaan monessa tieteessä, ja käytetään semmoista termiä kuin siiloutuminen. Tiedätte viljasiilon, kun siinä on niitä tötteröitä isoissa siiloissa, niin ne jokainen on niin kuin seinillä erotettuja toisistaan, ja sillä kuivatus tapahtuu niin kuin jokaisessa erikseen. Tämmöinen siiloutuminen on hyvä termi tälle tieteelle, että syntyy sitten samasta ilmiöstä erilaisia teorioita, käytetään eri käsitteitä, mistä sitten seuraa ristiriitoja ja tieteellisiä keskusteluja.
Esimerkkinä tästä nyt viimeaikaisesta oli tämä virusten tarttuminen aerosolien leviämisen kautta, josta täällä ensimmäisessä syksyn esitelmässä ihan lyhyesti puhuttiin, ja muistaakseni puhuja, lääkäri sitten totesi, että tässä on ollut paljon väärinymmärrystä sen suhteen, että mitä nämä aerosolit ovat ja miten ne toimivat. Siinä on se, että fyysikot tutkii sitä, että miten aerosolit leviävät ilmassa ja tuntevat sen erittäin hyvin tänä päivänä. Esimerkiksi Helsingin yliopistossa on huippututkimusyksikkö, jossa aerosoleja on tutkittu nyt kohta 50 vuotta. Siellä on hyvä tieto. Lääkärit taas tutkii sitä, että miten ne sisähengitetyissä partikkeleissa olevat virukset tarttuvat ihmisen elimistöön. Samaa ilmiötä tutkitaan niin kuin kahdesta näkökulmasta, ja lääkärit haluaa selvyyden siitä, että tarttuuko ne. Ja fyysikot on taas sitä mieltä, että jos lääkäri sanoo, että ne kerran menee niihin aerosoleihin ja ovat sisältyneinä niihin aerosoleihin, niin sitten ne varmasti tarttuukin, koska ne aerosolit varmasti leviää tilassa, jossa on paljon ihmisiä. Ja tästä syntyy tällainen pelkästä niin kuin näkökulmaerosta niin semmoinen keskustelu, ja sitten sitä julkisuudessa käydään, että onko maskit tarpeellisia vai ei, vaikka se asia loppujen lopuksi niin kuin ei sitten ole kovin monimutkainen. Toki se on monimutkaista päätellä, että miten tietynlainen virus erittyy ihmisestä ja meneekö se niihin partikkeleihin, joita ihminen hengittää ulos. Ja sitten kun se on niissä, niin säilyykö se siellä sen aikaa, kun se partikkeli on ilmassa, ja kun se joku hengittää sisäänsä, niin pystyykö se sieltä sitten se virus tartuttamaan tämän henkilön. Yksi lääke, mikä sitten ehkä joskus tarjotaan siihen, että kun on näin paljon tieteitä seurattavana ja se maailmankuvan muodostaminen on todella työlästä tieteiden ylitarjonnan takia, niin riittäisikö esimerkiksi fysiikan tutkiminen tähän maailmankuvan muodostamiseen? Fysiikkaan tutkii näitä perusasioita, ainetta, energiaa, avaruutta ja aikaa. Jos me lähdemme siitä, että todellisuus muodostuu näistä, ja siinä on päästy tutkimuksissa satojen vuosien aikana jo suhteellisen pitkälle, niin riittäisikö sitten se, että esimerkiksi täällä seurassa tutkisimme pelkästään näitä fysiikan asioita tai keskittyisimme niihin ja muodostaisimme sen perusteella tämän maailmankuvan? Oma vastaukseni tähän on, että ei riitä, ja perusteluja on 3. Ensimmäinen on ihan käytännön näkökulma, että jos suljemme oman harrastuksen ulkopuolelle paljon merkittäviä tieteitä, biologian, psykologian, lääketieteen ja jopa yhteiskuntatieteet, niin me jäämme paljosta paitsi. Niin me pystytään niin kuin fysiikan kirjaa lukemalla niin saamaan sitä tietoa, mitä biologit voi meille kertoa. Ne on ihan oleellisia asioita mielestäni, kun me puhutaan maailmankuvasta. Toinen on tieteen näkökulma. Tämä fysiikan käsitteistö, teoriat ja metodit, ne on tehty fysiikkaa varten ja niillä ei luontevasti voi kuvata muiden tieteiden asioita. Historiallisesti fysiikka ja kemia ovat eri tieteitä. On yliopistoissa edelleen eri laitoksia, mutta käytännössä tänä päivänä niillä ei ole minkäännäköistä, sanotaan niin kuin tiedollista perustetta, että ne olisi eri tieteitä. Toki ne muodostavat niin laajan kokonaisuuden, että se sitten pirstoutuu taas moneen alatieteeseen, mutta fysiikan ja kemian ihmiset, esimerkiksi Helsingin yliopistossa, niin kun puhutaan tästä nanokokoluokan asioista, niin tutkivat aivan samoja asioita samoissa yhteisissä tutkimusryhmissä. No, kemian opiskelijat viedään suoraan opiskelemasta työelämää, että jos teillä on sitten jälkikasvua sukulaisia, niin kertokaa tämä heille, että kannattaa kemiaa lukea. Se on semmoinen
ala, jossa saa varmasti hyväpalkkaisen työn. Kemia on käytännönläheistä nimittäin. Sitten on tämä filosofinen näkökulma, tämä, mistä seuran perustaja K.V. Laurikainenkin oli kiinnostunut tästä, että mikä tästä psykofyysisestä ongelmasta, eli siitä, että voiko mieli vaikuttaa aineeseen ja mitä kaikkea sitä seuraa. Tämä on laaja kokonaisuus, varmasti monet olette sitä tutkineet ja siitä lukeneet ja tiedätte, että näkemyksiä on varmasti helposti lueteltavissa tusinan verran, miten tähän ongelmaan vastataan. Mutta sanotaan nyt näin, että fysiikan tutkimus yksinään ei pysty antamaan siihen vastausta, että esimerkiksi Laurikaisen kirjoja lukemalla mielestäni tämä tulee aika hyvin selväksi. Että hän pohdinnoissaan sitten menee sen ulkopuolelle ja aikanaan sitten myöskin tiedeyhteisö häntä siitä arvosteli, että hän sitten liukui sieltä tiukan tieteellisyyden puolelta sinne metafysiikan puolelle. Tämä mitä tässä sanon, niin ei tarkoita sitä, etteikö fysiikka niin kuin, ei tarkoita sitä, että kieltäisin sen, että me olemme aineellisia olentoja ja se mitä fysiikka tutkii, niin se on niin kuin läpitunkevaa siinä mielessä, että myöskin elollinen luonto ja hermoverkko, kaikki muut on tällaisia fyysisiä kokonaisuuksia, mutta se, että maailmankuvan muodostamisessa ei riitä fysiikan tarkastelu, niin se on se ydinajatus. Ehkä sen verran vielä tästä, että esimerkkinä ihan viime päivien keskustelusta Kari Kososen kanssa, joka tässä etupenkissä hymyilee, niin hän toi esille tämän, että tiedämme, että vesimolekyyli muodostuu happiatomista ja 2 vetyatomista. Sehän on niin kuin koulusta tiedätte semmoinen mikkihiiren näköinen otus. Niin se, että meillä on happi ja typpi, niin niistä ei voi päätellä veden ominaisuuksia. Tietyllä tavalla se on näin, tietyllä tavalla se ei ole. Että jos me pystytään laskemaan kvanttimekaanisesti mallintamaan tuo vesimolekyyli, joka pystytään aika tarkasti tekemään, koska se on suhteellisen yksinkertainen molekyyli, niin me pystytään myöskin ymmärtämään sen mallin avulla, matemaattisen mallin avulla, että minkälaisia sidoksia se muodostaa muiden vastaavien molekyylien kanssa. Ja niiden sidosten avulla me voidaan sitten taas simuloida suurta joukkoa vesimolekyyliä, miten ne käyttäytyy esimerkiksi silloin, jos sitä kokoonpanoa lämmitetään ja ne alkaa sitten liikkua ja ne heikot sidokset ei enää pidäkään niitä paikallaan, vaan se vesi höyrystyy. Et tietyllä tavalla me pystytään niin kuin näiden tieteen keinoin ja välinein osoittamaan tai johtamaan näistä atomien ominaisuuksista myöskin niin kuin veden ominaisuuksia. En sano, että tarkasti. Mutta toisaalta niin kuin tämmöisenä ilmiötasoina niin kuin veden ominaisuudet, lämpötila jo sinänsä, ne on ihan eri tasolla kuin atomit, jossa puhutaan sitten ihan muunlaisista ilmiöistä. Tietyllä tavalla on myös oikein sanoa tämä, että emme pysty päättelemään niitä ominaisuuksia. Se vaatii tällaisen matemaattisen ja simulointimalleihin perustuvan koneiston, jotta me voidaan se toteuttaa. Kukaan meistä ei aivoissamme, jos me sanotaan, että jos Kari sanoo minulle, että 2 rauta-atomia ja sitten vaikka pari vetyatomia, niin päättelepä mielessäsi, että minkälaisia kemiallisia juttuja niistä voi saada aikaan, niin se ei tahdo kyllä ihmisaivoissa oikein onnistua. Eli tässä on 2 asiaa. No joo.
Seuraava kysymys sitten on se, että mikä usein esitetään, niin onko tämmöinen retorinen kysymys, että onko humanismilla sijaa tieteellisessä maailmankuvassa. Humanismi, ymmärrän sen, että siinä on niin kuin kaksi tärkeää merkitystä, kun tämmöinen kysymys esitetään. Humanismi on ihmisyyteen perustuva elämänkatsomus ja inhimillisyyden korostamista. Fyysikko, matemaatikko voi olla humanisti, joku muun tieteen harrastaja ehkä ei ole humanisti, se on niin kuin yksilöllinen katsantokanta. Mutta se toinen merkitys on nämä humanistiset tieteet. Ja usein ikävä kyllä yhdistetään, että humanistiset tieteet, niissä on humanisteja ja muissa tieteissä, erityisesti luonnontieteessä, on ei-humanisteja. Tämä on tällainen hurja populistinen väite, joka ei pidä paikkaansa. Mutta tärkeä asia on minusta myöskin se, että tämä perinteinen raja näiden humanististen tieteiden ja luonnontieteiden välillä on aika lailla hämärtynyt. Tuossa on yksi esimerkki, joka niin ikään on hyvin laaja tieteellinen kysymys, eikä ole mahdollista mennä siihen tarkemmin, mutta toivon, että täällä seurassa voidaan joskus kuulla asiantuntijoita, jotka on tähän perehtyneet. On se, että ihminen on biologisen evoluution tulos ja tämä meidän kulttuuri on syntynyt myöskin vähitellen tämän evoluution rinnalla. Mutta tämä kulttuuri on nykytiedon mukaan myöskin vaikuttanut jo tähän biologiseen evoluutioon ja vaikuttaa siihen edelleen. Meillä ei ole jyrkkää kysymystä näiden humanististen tieteiden ja luonnontieteiden välillä, vaan enemmänkin tämmöistä vuoropuhelua on syntymässä. Tietenkin on ihmisiä, jotka haluavat sitten olla siellä kuplassa, mutta ei ole. Fyysikon ei pidä hymähdellä näiden humanististen tieteiden metodeille eikä aliarvioida niitä. Ne on tehty toisenlaiseen tarkoitukseen ja ne on niissä tarkoituksissa niin sitten käyttökelpoisia. Ja toisaalta taas humanististen tieteiden ihmisten ei kannata sanoa, että heillä ei ole kokeellista tutkimusta. Ei varmaan kokeita ole. Esimerkiksi historiaa on vaikea tutkia kokeellisesti. Lähes mahdoton, mutta sielläkin on empiirisiä faktoja, on asiakirjoja, esinelöytöjä ja niin edelleen. Sielläkin voidaan sanoa, että tämä tutkimuksemme perustuu empiiriseen tietoon. Jos joku lähtee kehittelemään historiaa omasta päästään, niin se on tarinankerrontaa. No historiassa on paljon tämä on riski siellä ja se on varmaan siellä tiedostettu vaara. No vielä yksi asia tästä tieteestä, mitä kaikkea siihen voi sisältyä, kun lähdetään tieteellistä maailmankuvaa miettimään, on se, että siellä on myöskin näitä erityistieteiden filosofioita, on biologian filosofiaa, fysiikan filosofiaa, psykologian filosofiaa, mitäs ne on ja miten meidän niihin pitäisi suhtautua. Tässä on yksi esimerkki, joka on mielestäni hyvin artikuloitu. Tämä on olemassa neurofilosofia, jossa pyritään ratkaisemaan mielenfilosofian käsitteellisiä ongelmia neurotieteiden antaman kokemusperäisen tiedon avulla. Me voidaan sanoa, että fysiikan filosofiassa pyritään ratkaisemaan fysiikan käsitteellisiä ongelmia tai tämän fyysisen maailman käsitteellisiä ongelmia fysiikan antaman kokemusperäisen tiedon perusteella. Sitähän täällä seurassa on pohdittu paljon. Toiseksi sitten toinen näkökulma on se, että neurotieteen tuloksia käyttämällä niitä selvennetään tieteen filosofian käsitteitä ja menetelmiä käyttäen. Meillä on ollut esitelmiä ja seminaareja täällä, jossa on puhuttu siitä, miten fysiikan teoriat voivat olla paitsi oikean osuvia, niin myöskin samalla elegantteja. Siinä on ollut kysymys siitä, että tieteen filosofisesti on mietitty, selvennetty tätä fysiikkaa, sovellettu filosofista analyysiä sitten fysiikan piirissä. Nämä molemmat
näkökulmat on hyvin tärkeitä minusta tässä tieteellisessä maailmankuvassa ja sanotaan, että jos meillä olisi paksu kirjanippu, jossa olisi niin kuin erillistieteiden filosofiat hyvin dokumentoituna, niin se olisi varmasti paras lähdeluettelo tähän luonnon filosofiaankin. No niin, sitten seuraava on tämä todellisuus. Tieteellinen todellisuuskäsitys, todellisuuskuva. No, ensimmäisenä tulee nämä filosofiset pohdinnat mieleen, että osutaan sinne filosofian ytimeen, että onko ihmisen mielestä riippumatonta todellisuutta, miltä osin voimme ymmärtää sitä ja voidaanko koskaan päästä selvyyteen todellisuuden luonteesta. Nämä on niitä ehkä teoreettisen fysiikan kysymyksiä, joihin ei heti tässä tieteellisessä maailmankuvassa törmätä, koska tieteessä vallitsee tämmöinen realistinen näkemys. Tästäkin tietenkin on kirjoitettu paljon, onko tämmöinen tieteellinen realismi järkevää ja siitä on olemassa erilaisia suuntauksia. Mutta tuohon se on jotenkin, olen sitä yrittänyt tiivistää, että yleensä luonnontieteilijät ja monet muutkin tieteilijät olettavat, että on olemassa ihmistä riippumaton todellisuus, jota voimme tutkia, saada tietoa ja sen tiedon pohjalla perustaa niin kuin malleja ja teorioita. Ja toinen tärkeä asia on se, että täydellisyyteen emme tässä koskaan pääse, vaan voimme tavallaan saada parempaa ymmärrystä. Sitä käytetään muun muassa tällaista käsitettä kuin totuuden kaltaisuus. Niini Luoto on kirjoittanut siitä kirjan, englanninkielisen kirjan, ja sitten on olemassa tämmöinen suomenkielinen kokoomateos kuin Totuuden rakastaminen, jossa on hyvä tiivistelmä tästä aiheesta. Ja jos joku haluaa tutustua koko tämän asian problematiikkaan, niin tuolta Stanford Encyclopedia of Philosophy, joka löytyy netistä, niin sieltä löytyy pitkä artikkeli tästä aiheesta. Tuo Stanfordin verkkopalvelu on muuten hyvin suositeltava, jos ette ole siellä käyneet. Ja niin käykääpä vilkaisemassa. Siellä on melkoinen määrä filosofista tekstiä, tiivistelmiä melkein kaikista filosofisista kysymyksistä ja asiantuntijoiden tekemiä. Toki se sitten edellyttää hyvää englannin kielen lukutaitoa, mutta sen jälkeen, jos se sitten täyttyy, niin sanakirjan ja noin riittävän ajan kanssa, niin sieltä saa todella paljon irti asioita. Tämä totuuden kaltaisuus, tämä käytännössä mielestäni tarkoittaa sitä, tai myös sitä, että meillä on jokaisena ajanhetkenä tieteessä tällainen kova ydin, jossa on niitä asioita, joita pidämme suhteellisen varmoina. Esimerkkinä nyt on esimerkiksi se, että aine muodostuu atomeista. Tai että biologisten olioiden perimä välittyy DNAn kautta. Ne on tällaisia perusasioita, jos joku lähtee niitä kiistämään, niin silloin täytyy olla aika hyvät perusteet. On olemassa tämä Flat Earth Society, eli sellaiset ihmiset, jotka uskovat, että maailma on litteä ja tämä maankamara on litteä, niin heillä on se yhdistys. Ymmärrän, että siellä osittain se on huumorimielessä, mutta siellä on myöskin vakavasti asianottavia ihmisiä. Se löytyy myöskin netistä, se on muistaakseni brittiläis-amerikkalainen yhdistys. Se on hyvin mielenkiintoinen, kun sinne tutustuu perusteluihin, että miksi jotkut uskovat tähän. Mutta mielenkiintoisempi tässä asiassa on se, että tämä tiede on suurimmaksi osaksi sitten tätä reuna-aluetta, ja mitä enemmän mennään sinne reunalle, sitä enemmän epävarmempiin asioihin tullaan. Siellä on uusia tutkimustuloksia,
joista kiistellään ja joiden merkitys ei ole selvä, eikä se miten ne liittyy kokonaisuuteen. Paljon täällä käsitelty aihe on tämä pimeä aine ja pimeä energia, josta on riittänyt jo pitkäksi aikaa pohdittavaa ja kokeellisesti sitä tutkitaan ja niin edelleen. Ei vielä ole täydellistä selvyyttä. Väittäisin näin tai esitän tämmöisen niin kuin metodin tässä, että jos me lähdetään miettimään tätä todellisuuskuvaa, niin kannattaa ennen kaikkea tutustua siihen ytimeen ja pysyä siinä ytimessä. Kerran sain arvioitavakseni semmoisen fysiikan teorian eräältä tuttavalta, että jossa hän sitten selitti hyvin elegantisti eräitä luonnonilmiöitä ja sitten kysyin häneltä, että kun siinä nyt sitten käsitellään positiivisia ja negatiivisia varauksia, niin miten tämä sinun teoriasi selittää sen, että vetyatomi, jossa on positiivinen ydin ja negatiivisesti varautunut elektroni kiertää sitä ydintä, niin miten se pysyy koossa? Ja jos se teoria ei sitä pysty selittämään, niin se ei selitä yhtä niin kuin meidän empiirisen tiedon ydinasiaa, eli atomien olemassaoloa. Ja silloin vaikka se selittäisi jonkun näistä reuna-alueen ilmiöistä hyvin hienosti ja tarkasti, niin se teoria on sitten vähän, tai se ei ole käyttökelpoinen. Näiden reuna-alueiden kohdalla sitten me törmätään luonnonfilosofeina tällaiseen kysymykseen, että mistä me saadaan luotettavaa tietoa näistä. Tähän täytyy kehittää sitten erilaisia heuristiikkoja ja toimintatapoja, mistä kukin niin kuin etsii tätä tietoa. Omalta alaltaan tietysti, jos on tutkinut jotakin ja opiskellut pitkään jotakin, niin on ne oman alan vertaisarvioidut julkaisut ja ennen kaikkea tällaiset review-artikkelit, jossa kootaan sitä ajantasasta tietoa yhteen. Ne on hyvin hyviä tietolähteitä ja suhteellisen luotettavia. Ja tietysti niin kuin oppikirjat pyritään tekemään luotettaviksi. Ne ovat sen ydintiedon kohdalta suhteellisen luotettavia, mutta tietenkin kun mennään sitten siihen ihan tutkimuksen kärkeen ja uusimpaan tietoon, niin sieltä ei löydy sitten vastauksia kirjoista niin asioihin. Esimerkiksi psykologiassa olen yrittänyt joitakin asioita selvittää ja olen neuvottu, että ei kannata näistä neuropsykologian asioista lukea mitään, mikä on 10 vuotta vanhempaa. Se on todennäköisesti vanhentunutta tietoa. En tiedä, en osaa sitä itse arvioida, mutta tällaisia neuvoja annetaan. Sitten yksi tämmöinen heuristiikka tiedon etsijälle on tämä, mitä ennen aina sanottiin, muistaakseni STT:n uutisissa, muistatte varmaan semmoiset oli radiossa, että siellä sanottiin, että tavallisesti asioista perillä oleva lähde kertoi, että joku muistaa sen sanonnan, niin tämä on hyvä ohjenuora, että on olemassa esimerkiksi joitakin tiedelehtiä, Tiede-niminen lehti esimerkiksi Suomessa julkaistaan, jotta voi sanoa, että ovat tavallisesti hyvin asioista perillä. Et jos sinä saa julkaisun tai sieltä lukee jotakin, niin voi olettaa, että se on aika lailla tarkistettua. Hyvä on myös tuntea tieteen yleiset laatukriteerit ja toimintamallit, ymmärtää se, että tiede sisältää ristiriitaisuuksia. Se on se tapa, millä se menee eteenpäin. Kun tiedeihmiset pitävät konferensseja, niin siellä voidaan kovasanaisestikin väitellä, olla eri mieltä asioista. Sieltä saa kovaa palautetta. Toinen asia, ja edelleen yksi semmoinen hyvä heuristiikka, jos haluaa johonkin erityistieteeseen perustua, on sen tieteen peruskäsitteiden hyvä osaaminen. Esimerkiksi
Jos puhutaan biologisesta evoluutiosta, lajien synnystä ja muusta, niin siinä on paljon miettimistä, että mitä se tarkoittaa, mitä luonnonvalinta käsitteenä esimerkiksi tarkoittaa. Jos sitä niin kuin arkikokemuksen perusteella lähtee miettimään, niin saattaa mennä ihan hakoteille. Sanoo nimimerkki, omaa kokemusta on. Sitten yksi heuristiikka tähän tiedonhankintaan on tämän tiedon tai auktoriteetin sijoittaminen aikajanalle. Jos me esimerkiksi puhutaan sitä, että nyt meillä on tietynlaisia käsityksiä kosmologiasta, kvanttimekaniikasta ja Einstein oli sitä mieltä näistä käsitteistä, niin silloin pitää hälytyskellojen soida. Koska Einstein ei ole enää keskuudessamme, niin eikä hänellä silloin kun hän niitä käsityksiä esitti ollut nykyajan tutkimustietoa. Me ei voida tietää, mitä Einstein ajattelisi, jos hän eläisi nyt. Arvelen, että hän tutustuisi siihen tutkimustietoon perusteellisesti ja sitten tekisi hyviä johtopäätöksiä sen perusteella, mutta jotka saattaisi olla ehkä erilaisia kuin mitä hän eläessään teki. Sitten kun mennään vielä kauemmas johonkin Newtoniin tai kreikkalaisiin, kreikkalaisilla oli tämä atomin käsite myöskin olemassa. Yhden jäsenen kanssa kesällä keskusteltiin puhelimessa, että mitähän ne kreikkalaiset mahtoivat sillä atomilla tarkoittaa, ettei se varmaankaan ollut ihan samanlainen sisällöltään se käsite kuin mitä meillä nykyisin on, että on aika rohkeita sanoa, että jo kreikkalaiset tiesivät tämän. Eli se on hyvin tärkeä asia tässä. Mutta sitten on tärkeä semmoinen tietää myöskin, että mitä ei tiedä. Että jos menee arvioimaan jonkun tieteenalan tutkimusta ja tutkimusmenetelmiä tai jonkun tutkimuksen tuloksia, niin silloin pitää olla hyvä käsitys sen tieteen metodeista. Tietysti on yleisiä metodeja ja yleisiä käytäntöjä, joita voi ohjenuorana noudattaa. Mutta sanotaan, että jos fyysikko, ja fyysikoilla on se paha taipumus, että menee sorkkimaan muiden tuloksia, menee jonkun taloustieteilijän tutkimuksia arvioimaan tai biologin tutkimuksia, niin silloin ehkä ei ihan olla oikeilla linjoilla. Toki niistä voi kysyä, mutta sitten pitää tietää se, että mitä ei tiedä. Muistan tässä erästä kollegaa, fyysikkoa, joka käytti 5 vuotta aikaa yhden tutkimuslaitteiston rakentamiseen, keräsi siihen rahoitusta ja rakensi siinä, teetti opinnäytteitä 5 vuoden aikana lukuisia. Sai sen sitten valmiiksi ja pystyi tekemään sillä kokeita. Siinä voitte arvata, että minkälainen tiedon määrä siihen ja työn määrä siihen on mennyt, että se laitteisto toimii. Ja jos joku sitten sanoo, että tuo tulos on väärä tai tulos on oikea, niin käymättä yhtään läpi sitä, mitä siellä on taustalla tällaisessa monimutkaisessa tutkimuslaitteistossa, niin ei siellä olla ihan oikeilla linjoilla silloin. Sitten tästä tieteestä vielä yksi tämmöinen näkökulma, miten se tiedosta, miten se siihen pitäisi suhtautua, niin on se, että tämmöistä yhtenäistä maailmankuvaa, tieteiden yli ulottuvaa monitieteistä maailmankuvaa pyrkii muodostamaan, ja sitten pitää ottaa huomioon todella tämä tieteiden siiloutuminen ja näkökulma, mikä tulee siitä, että ne katsoo samaa luonnonilmiötä hieman eri tavalla ja puhuu siitä eri kielellä. Esimerkiksi jos kysymme, että miksi syömme makeaa ja rasvaista, niin kognitiivisessa psykologiassa tunnetaan tämmöinen addiktion käsite. Eli jos ollaan siihen totuttu, niin meille sitten hermoradat on sitten tuolla aivoissa virittyneet, että me haluamme toistaa sen mielen hyvää tuottavan kokemuksen. He tutkivat sitä siitä näkökulmasta, että miten aivot adaptoituvat
tekemään jotakin. Ja kyllähän ne sen sitten adaptoituvat. Eli meillä on hyvä taito urautua. No persoonallisuuspsykologit taas sitten miettii sitä, että onko semmoinen avoin persoonallisuus persompi makealle kuin introverttipersoonallisuus. Te hakee tällaisia piirteitä ihmisistä, tutkii niitä tilastollisesti ja kyselylomakkeiden avulla. Se on toinen validi näkökulma. Sitten meillä on enemmän ehkä näitä humanisteja ja kulttuuri-ihmisiä, jotka sanoo, että joo, tämä on kulttuuri-ilmiö, joka esiintyy länsimaissa ja niissä kulttuureissa ei esiinny. Makea ja rasvaisen syöminen. Että siellä ja siellä kulttuurissa toimitaan terveellisemmin. Sitten on evoluutiopsykologit, jotka sanoo, että joo, se johtuu siitä, että meidän esi-isät ovat jääneet henkiin, koska me olemme olemassa. Ja ne jäivät sen takia henkiin, että ne ymmärsivät syödä makeaa ja rasvaista silloin, kun sitä oli saatavilla. Muut nääntyivät nälkään. Tämäkin on ihan tiedekirjoista luettava juttu. Että näistä voi muodostaa sitten mielikuvan, että yhteisen kuvan, että miksi seuraavan kerran kun tekee karkkia mieli, niin muistellaan näitä 4 näkökulmaa. Tuossa on vielä noita euristiikkoja sitten tiivistettynä. Sitten viimeisenä kohtana tämä maailmaa hahmottava mieli. Sellainen idealistinen näkemys on, että tiedeihminen on rationaalinen olento, joka järkevästi punnitsee tutkimustuloksia, tekee niistä johtopäätöksiä. Mutta onko se ihan viisasta tällaista idealismia harrastaa vai onko niin, että meidän pitäisi myös ymmärtää sitä mieltä, joka tätä maailmaa hahmottaa ja nähdä, että se mieli tuo siihen eräitä reunaehtoja, jotka voi olla hyvinkin voimakkaita. Tällä en tahdo sanoa sitä, että pitäisi joku rationaalisuus, looginen ajattelu hylätä päinvastoin. Mielestäni se on se vankka pohja, mille tämmöinen tieteellinen maailmankuva voidaan rakentaa, mutta pitää myös tiedostaa, että on olemassa voimia, jotka vähän taistelevat sitä rationaalisuutta vastaankin. Ensimmäinen näistä on se, että mieli on evoluution tulos, eli meillä on aistit, joilla me havaitaan maailmaa ja joku on sanonut, että ne on sieltä luola-ihmiskaudelta. No, tämä on ehkä tällaista populismia, mutta joka tapauksessa mehän pärjätään hyvin liikenteessä tänäkin päivänä ja ei törmäillä täällä esineisiin ja meillä on hyvät aistit toimia tähän maailmaan. Jopa silloin, kun yksi pääaisteista puuttuu, niin meillä vielä riittää kapasiteettia toimia. On olemassa paljon useita sokeita muusikoita esimerkiksi. Et meillä on niinku erilaisia yksilöisiä vaihteluita siitä, mitä me aistitaan ja miten me kulttuurillisesti niinku hahmotetaan sitä, mitä me ollaan aistittu, mutta tämä kyky ja hahmottamiseen ja hahmottamisen perusilmiöt on ihmisen mielessä aika universaaleja. Kaikilla ihmisillä on se kyky. Sitten kun me mennään kvanttifysiikkaan, niin tiedätte hyvin tämän, että siellä on sitten sellaisia olioita käsitellään, joita me ei voida näillä fyysisillä aisteilla suoraan havaita. Me tarvitaan siihen mittalaitteita ja niiden lisäksi päättelyä ja matemaattisia teorioita. Oli äsken puhetta vesimolekyylistä ja sanoi, että se on mikkihiiren näköinen, niin se on tämmöinen yksi ilmentymä tästä, että pystyn hahmottamaan sen mikkihiiren näköisenä, mutta ei ole mitään keinoa sitä hahmottaa niin sanotusti oikeasti, koska se ei ole enää niin kuin nähtävissä oleva olio.
kun me mielletään näitä asioita, sekä suuren luokan kosmologisia asioita, että sitten näitä atomaarisen maailman asioita, niin mielletään niitä sen perusteella, mitä me kyetään hahmottamaan. Ja tästä voi aiheutua väärinkäsityksiä tietenkin. Ja voi olla, että pidämme sitten parempina teorioita, jotka ovat enemmän tämän arkikokemuksen mukaisia. Newtonin mekaniikka esimerkiksi, mitä koulussa opetetaan, niin sehän on hyvin konkreettista. Siellä on niitä voimavektoreita ja siellä on nopeuksia ja kiihtyvyyksiä. Se on helppo hahmottaa ihmismielessä. Monet klassisen fysiikan teoriat ovat samanlaisia. Sitten sielläkin kun mennään sitten tähän sähködynamiikkaan, niin sielläkin alkaa sitten olla semmoisia ilmiöitä, jotka ei ole enää niin helppoja hahmottaa, koska niitä sähkökenttiä me ei pystytä suoraan havaitsemaan. Mutta ne kuitenkin sijoittuvat avaruuteen ja aikaa, että kun sitä opiskelee, niin on jonkunlaista toivoa, että niitä pystyy hahmottamaan. Toinen tällainen mielen ilmiö on sitten tällainen, mitä kutsutaan kognitiiviseksi vinoomiksi. Näistä on netissä paljon tietoa. Mä sitä yritin tutkia muutama vuosi sitten ja päädyin laskemaan yli 300 erilaista kognitiivista vinoomaa, mitä siellä oli kuvattu ehkä 5 eri sivustolla. Paras suomenkielinen luettelo on skeptikkojen Skepsis ry:n sivuilla. Se on lyhennelmä, se on tiivis ja se on aseva. Siitä pääsee alkuun, mutta sitten näitä riittää. Tässä on kysymys siitä, että meillä on mielessä tämmöisiä heuristiikkoja muodostunut, koska jos me koko ajan keksisimme, joutuisimme miettimään kaiken alusta alkaen uudelleen, niin emme tultaisi toimeen tässä maailmassa. Vaan mieleen on rakentunut tällaisia mekanismeja, että me niin kuin salaman nopeasti päätellään jotakin. Yksi tämmöinen mielessä oleva heuristiikka on esimerkiksi tai ääntä pelästyminen. Eli me ei edes ehditä tajuta sitä, jos me säpsähdetään joskus jotakin yllättävää ääntä. Ja sehän on sitten eläimillekin tyypillinen tapa. Ja ymmärretään, että sehän käynnistää sen pakoreaktion niin kuin salaman nopeasti ennen kuin me lähdetään sitä analyyttisesti miettimään sitä asiaa. Ja silloin kallis aika kuluisi siihen miettimiseen. Mutta samalla tavalla, kun me kuullaan jotakin, niin me ollaan usein hyvin valmiita vastaamaan johonkin väitteeseen hyvin intuitiivisen tiedon perusteella. Se on vähän samantapaista reagoimista. Ja tällä on hyvin suuria vaikutuksia sitten siihen, että kun tehdään päätelmiä esimerkiksi tieteellistä tuloksista tai sitten kehitellään tätä luonnonfilosofiaa, niin sitten mennään äkkiä metsään. Kaikilla meillä on näitä. Todennäköisesti tämän esityksen aikana mä olen esittänyt ajatuksia, joissa on tunnistettavissa kognitiivisia vinoomia. Joku teistä on havainnut, että nyt se puhuu ihan omituisia, nyt se ei ole ymmärtänyt kyllä ollenkaan. Tässä ei ole mitään häpeämistä. Se on sinänsä vapauttava ajatus, että me voimme keskustella ja esittää väitteitä ja sanoa toiselle, että okei, että minun mielestä asia on nyt näin toisin ja perustella se, eikä siitä sitten kukaan loukkaan. Tämmöisiä tyypillisiä esimerkkejä tieteellisessä päättelyssä on esimerkiksi tämä klassinen jäätelön syönti, hukkumistapausten korrelaatio. Päätellään syysuhde tapahtumien korrelaatiosta. Sitä esiintyy uskomattoman paljon, jos lukee tiedeuutisia tuolta lehdistä sillä silmällä, että etsii oikein tätä ilmiötä. Esimerkiksi kun puhuttiin rokotusten vaikutuksista tähän pandemiaan, tähän viruksen leviämiseen tässä, niin siinä oli monissa lehtijutussa tehtiin tämmöisiä päätelmiä. Fysiikassa ja monissa muissa tieteissä on tämmöinen yleinen riski, että joku keksii jonkun hienon hypoteesin ja tekee kokeita ja tulokset valikoituu sitten tukemaan sitä hypoteesia.
julkaista tuloksia, jotka kumoavat jonkun hypoteesin. Tämä on ihan semmoinen yleinen tiedemaailman keskustelu, että miten tätä saataisiin niin kuin torjuttua, tätä riskiä. Kolmas esimerkki on tällainen, jota sanotaan olemusajatteluksi, ehkä on se, että me muodostetaan tämmöisiä konkreettisia tai muodostetaan tämmöisiä abstraktia luokkia sen takia, että me voidaan puhua, että esimerkiksi mä voin sanoa, että meillä on perheessä koira, viittaan sillä eläinlajiin koira, ja te tiedätte kaikki sitten, että suunnilleen minkä näköisestä otuksesta on kysymys. Ja se on hyvin käytännöllistä käyttää tällaista yleistystä kuin koira. Mutta luonnossa ei ole sellaista niin kuin varsinaista oliota kuin koira, vaan siellä se on meidän tämmöinen yleistys tietyt kriteerit käyttävistä eläimistä. Ja sitten kun aletaan keskustelemaan, että ovatko koira ja susi eri eläinlaji vai eivät ole, tai aletaan keskustelemaan, että onko Pluto planeetta vai ei ole. Plutolla en viittaa tähän koiraan, joka on Akuankassa, vaan viittaan tähän planeettaan, niin taivaankappaleeseen, niin silloin me tavallaan ollaan vaarassa siellä, että me ruvetaan puhumaan, että ne on jotain, siis eläinlajit tai ihmisrodut ovat jotain niin kuin annettuja olioita. Ihan tämmöisenä poliittisena huomiona niin tämä ihmisrotu on vaarallinen esimerkki siitä, miten tällainen olemusajattelu elää meidän mielissä. Jos te ajattelette ihmisiä ja vaikkapa ihonväriä, niin ihmisiä on aikamoinen skaala hyvin tummasta hyvin vaaleaan. Ei ole semmoista kuin valkoinen tai tumma rotu. Voin sanoa, että suomalaiset ovat keskimäärin vaaleaihoisempia kuin nigerialaiset. Ja siksi me voidaan niin kuin käytännön syystä sanoa, että suomalaiset on vaaleita. Mutta ei me sitten voida sanoa, että muodostuu tällainen rotu, joka olisi tieteellinen käsite. Siihen tarvii sitten jotkut muut perustelut. Ja ihmisrotujen tapauksessa ymmärtääkseni ei sellaisia perusteluja ole, eli ihmisrotuja ei ole olemassa. Vielä yksi tämmöinen mielen kummajainen on tämä matematiikka. Siellä muistaakseni siinä seminaarissa, jossa tämä Zeilingerkin esiintyi, oli yksi fyysikko, joka esitti tässä salissa varmaan hyvän esityksen, jota meistä kukaan ei ymmärtänyt sen takia, että se oli täynnä kaavoja. Ja kukaan ei ollut ilmeisesti niihin kaavoihin etukäteen perehtynyt, ja se perehtyminen olisi edellyttänyt vuosien työtä. Ja tästä sitten seurasi se keskustelu, että onko osa nykyistä fysiikasta ymmärryksen ulkopuolella, jos ei perehdy siihen matematiikkaan. Ja kysymys on myöhemminkin esitetty. Ja ilmeisesti osittain voi vastata myöntävästi, että kyllä se jonkun verran siihen matematiikkaan perehtymistäkin vaatii. Mutta matematiikka sinänsä on mielenkiintoinen, että meillä on sellainen mielenkyky kehittää hyvin monimutkainen matemaattinen järjestelmä, jonka avulla kuvattu teoria sitten puolestaan antaa ennusteita siitä, että miten tämä luonto toimii, niin kuin esimerkiksi kvanttimekaniikan tapauksessa on käynyt. Ainakin osittain. En sano, että se on täydellinen lopullinen teoria. Se korjaantuu jollain paremmalla varmaan tulevaisuudessa, mutta siinä se ilmenee kaikkein parhaiten. Voidaan myös sanoa, että ihan klassinen Newtonin mekaniikka on semmoinen, että kun ratkaisemme sen avulla probleemoja, fyysisten kappaleiden liikeprobleemoja, niin se antaa sitten oikeita ennusteita. Se on kummallinen asia siinä, että meillä on kyky tämän matematiikan avulla ymmärtää tätä maailmaa, joka ei ole tätä arkiymmärtämistä, vaan se on sitten jotain muuta.
No, tästä on tietenkin olemassa matematiikan filosofia. Tämäkin asia on tolkuttoman laaja ja iso ja pakko sivuttaa tässä ihan tämmöisellä maininnalla, mutta nämä nyt on niitä kysymyksiä, jotka nousee esille, kun pohtii, että miten se mieli voi vaikuttaa. Ja tässä vielä kerran tämä kulttuuri ja politiikka. On asioita tieteessä, jotka ovat yhteiskunnallisesti merkittäviä, jotka vaikuttavat päätöksentekoon. Esimerkiksi nyt nämä ilmastonmuutoksen ympärillä olevat tutkimukset herättää tätä keskustelua. Joka ajanjaksona on näitä tällaisia kuumia aiheita, ne saa paljon rahoitusta ja ne saa paljon tilaa tuolla mediassa. Ja siinä on oleellista ymmärtää, että kun on uusia asioita, niin kuin ilmastotutkimus esimerkiksi, niin siellä on paljon tieteilijöiden välisiä väittelyitä siitä, että miten asiat ovat. Sielläkin on tietty kova ydin. Meillä on hyvin tarkka mittausdata siitä, että ilmakehän hiilidioksidipitoisuus kasvaa. Se näkyy, siellä on päivittäinen mittari, jossa tuolta Havaijilta raikkaasta meri-ilmasta mitataan tämä pitoisuus ja sitä on mitattu sitten eri puolilla maapalloa. Sitten kun mennään siihen näihin syihin, miksi se tapahtuu ja sitten yksityiskohtiin niissä syissä, miten esimerkiksi aerosolit vaikuttaa tai ei vaikuta, myötä vaikuta tai vasta vaikuta tähän ilmaston lämpenemiseen. Siitä on sitten kiistelyä ja avoimia kysymyksiä, koska niitä vasta tutkitaan. Muita erityisen herkkiä alueita tällaiselle päivän keskustelulle on tämä terveystieto. Se on varmaan ikuisuusaihe. Onko hiilihydraattien syöminen terveellistä? Kuinka paljon D-vitamiinia kannattaa ottaa? Sitten on tämä historian tulkinta. Onko joku maa hyökännyt toiseen maahan vai onko se päinvastoin? Näitä on aivan uskomattomia kysymyksiä siellä. Ja ne on sitten sellaisia, jotka on sen tieteenalan erityiskysymyksiä, ja niistä voi vallita siellä erilaisia käsityksiä. Mutta se on otettava huomioon myöskin tutkimuksessa. Ja viimeinen näistä mielen asioista on sitten tämä luonnonfilosofin oma haaste, josta oli jo tuossa kysymys, että siltä kantilta, että mistä saa sitä luotettavaa tietoa, minkälaisia heuristiikkoja kannattaa sinne soveltaa, niin toinen kysymys on sitten, että kun tutkii montaa tiedettä, tarkastelee niitä, niin onko sitten mahdollista ylipäänsä ymmärtää jonkun suppean tieteenalan tuloksia ilman, että käsittää ne väärin ja tekee vääriä johtopäätöksiä. Jos tämä vastaisi, että ei ole mahdollista, niin silloinhan me oltaisiin siinä siiloutuneessa maailmassa, että meillä olisi monta erilaista tiedettä, mutta niitä ei voisi millään tavalla tarkastella kokonaisuuksena tai vertailla keskenään niiden tuloksia. Tässä on vähän samantapaiset kuin sen tiedon hankinnassa nämä heuristiikat, että pitää tietysti tuntea käsitteet, tiedettävä mitä ei tiedä, ettei mennä liian syvälle niihin asioihin. Usein voi niitä tutkimustuloksia luotettavista lähteistä lukea, vaikka ei ymmärräkään sitä, ei pystykään arvioimaan, että onko se tutkimus, joka on tehty, niin onko se tehty järkevällä tavalla. On vaan luotettava, että sen alan asiantuntijat ovat huolellisesti arvioineet sen tutkimuksen. Ja sitten on nämä tieteellinen yleiset metodit, joita voi käyttää ohjenuorana. Esimerkiksi sellainen, että mikä fysiikassa on ehdotonta, että kun tutkimustulos ilmoitetaan, niin ilmoitetaan myöskin virherajat ja arvio sen mittaustuloksen luotettavuudesta. Mutta on monia tieteitä, joissa esitetään mittaustuloksia ilman minkäänlaista virhearviointia. Siinä ehkä yleinen kaikki tietävät, että se virhe on suuri,
mutta miten suuri se on, niin fyysikko aina jää kaipaamaan sitä, kun tehdään sitten johtopäätöksiä. Tässä näkyy selvä kasvava trendi. No trendi näkyy silloin, jos me tiedetään sen mittauksen tarkkuus, virherajat, niin sitten me voidaan vasta päätellä, että onko jossakin joku trendi tai ei ole. No, mulla on ollut tässä hyvin vähän kuvia ja esityksessä aina pitää värikuvia esittää. Toi nyt ei tuossa näe, kun tätä salia ei saatu pimennettyä oikein, mutta viittaa siihen, että varmaan tässä tieteellisen maailmankuvan niin kuin muodostamisessa yksi oleellinen asia on se innostus, mikä siihen on, ja uskon, että meillä kaikilla on tällainen kiinnostus luontoa, sen estetiikkaa ja ihmeellisyyttä kohtaan. Tätä ehkä luonnehtii tämä varsin tuore kuva tästä, mikä on se uusi James Webb-teleskooppi on napannut tuolta tähtisumusta, niin näitä kauniita kuvia siellä NASAn sivuilla nyt sitten on ja luonto on ihmeellinen, kun sitä katselee, että myös tämä ihmettely on ihan oleellinen asia. Sitten lopuksi muutamat johtopäätökset. Minusta tämä uusi luonnonfilosofia näyttää tarpeelliselta. Se on ainoa yritys koota näitä tieteellisiä tuloksia yhtenäiseksi maailmankuvaksi. En sano tietenkään, että vain tällä nimellä, luonnonfilosofia nimellä tehtynä, tarkoitan laajemmin, että tällainen ajatustapa, jossa niitä oleellisia asioita sieltä kaivetaan ja niitä analysoidaan ja yhdistellään ja näkökulmia yhdistellään, se on se mikä on mielestäni tarpeellista. Jos emme sitä tekisi, niin me hukkuisimme siihen tieteiden ylitarjontaan. Mutta meillä ei ole tarpeen ehkä määritellä tätä luonnonfilosofiaa sanallisesti kovin tarkasti, vaan voidaan antaa sen olla hieman avoin. Se on parempi kuin se, että lähdetään kovin tarkkaan sitä miettimään. Ja sitten tällä seuralla on, en tiedä, toista foorumia, jossa samalla tavalla tutkittaisiin näitä ja mietittäisiin näitä asioita Suomessa, kun tämä varmasti on, mutta tiedossani ei ole. Tällä on ihan merkittävä rooli. Tämä ydintieto on sitä oleellista, minkä pohjalle tätä luonnonfilosofiaa rakennetaan, mutta me tarvitaan myöskin sitten tätä teoreettisen puolen filosofiaa täällä, koska siellä on niitä metodeja, siellä on pitkälle tehtyjä loogisia pohdintoja, joita on vatvottu joitakin jopa vuosisatojen ajan. Ne logiikat on aika pitkälle mietittyjä. Sieltä voi ammentaa paljon. Ja sitten lopuksi se kysymys, että saako täältä puhujapöntöstä esittää muitakin asioita kuin tiukasti empiirisiin faktoihin perustuvia. Mielestäni kyllä saa, mutta meillä katon on oltava korkealla, mutta se katto meillä pitää olla. Eli tämmöinen looginen perustelu on tarpeen. Kovin kauas ei pidä mennä niistä perusajatuksista. Jos me täällä esitän sellaista teoriaa tai mallia, joka ei pysty, vaikka vaan se yrittää selittää atomia niin, että se ei pysy se atomi kasassa, kieltää semmoisia niin kuin tieteen perusasioita, niin ehkä se on se raja sitten. Tai sitten se maailmankuva, jota esitän, on kovasti jotain muuta kuin se tieteellinen, että se on esimerkiksi maaginen tai johonkin uskonnolliseen auktoriteettiin perustuva, niin silloin ehkä tämä seura ei ole oikea foorumi sille. Mutta että se, että me esitettäisiin vain verifioitua, vertaisarvioitua tutkimustietoa täällä, niin se ei ole riittävää, vaan ajatuksen pitää antaa myös lentää. Kiitoksia.
Kiitos. Ja nyt on testattava tämä mikrofoni. Saatava se käyntiin. Koska täällä on sellainen tilanne, että kun tämä otetaan nauhalle, niin kysymystä ei kuule, jos ei sitä esitä mikrofoniin. Joo. No niin, Kari. Joo, kiitos Juha. No niin, tuleeko heti kysymyksiä tähän Juhan aika kattavaan, varsin kattavaan esitykseen? Kiitos. Joo, kiitos Juha tosiaan erinomaisen kattavasta ja ajatuksia herättävästä esityksestä. Ei ollut mitään haittaa, vaikka kuvia sen enempää ollutkaan. Ja kyllä ajatus lensi silti aika korkealle. Tuossa tämä lähtökohta tässä oli siinä mielessä, kun se otsikosta, tai ei otsikosta, mutta se lähtökohta oli se, että on filosofia ja on tiede tai tieteet, miten on. Ja tieteellä ymmärsin siltä tavalla, että sä ehkä rajoitut jonkin verran luonnontieteisiin, kun puhutaan tieteestä. Mutta onko tässä vastakkain, eikö filosofia ole tiede? Matematiikka lienee kuitenkin tiede, ja matematiikka on kuitenkin lähellä filosofiaa ehkä jossakin. Joo, siis joskus matematiikasta on käytetty tämmöistä termiä ja logiikasta kuin formaalit tieteet, joka viittaa siihen, että niillä ei ole tällaista empiiristä perustaa. Tietenkin joku helmitaulu sitä voi ajatella, että se on matematiikan empiirinen perusta, mutta siinä mielessä tieteellä tarkoitan lähinnä sitä, missä on empiirinen perusta, ja empiirisellä sitä, että voi tehdä kokeita tai sitten on muita todellisuudesta kerättyjä faktoja, niin kuin yhteiskuntatieteissä on esimerkiksi tilastollisia tutkimuksia tai historiassa on asiakirjoja. Ja filosofia, niin se on jotain semmoista formaalia, se teoreettinen filosofia, jolla ei myöskään ei ole samanlaista perustaa välttämättä, mutta luonnonfilosofia taas ehkä on enemmän tiede kuin se teoreettinen filosofia. Tässä päästään näihin käsitteisiin oikein kunnolla. Joo, tähän empiriaan ja teorioiden tähän niin kuin kombinaatioon, niin tämä liittyy taloustieteeseen. Luin hiljattain Heikki Pursiainen, joka on ekonomisti, niin hän kirjoitti siitä, että taloustiede on siirtynyt melkein niin kuin puhtaiseen empiriaan. Eli on paljon paremmat mahdollisuudet tehdä erilaisia suuria datamääriä käyttäviä niin kuin tutkimuksia ja tilastollisia tutkimuksia, mutta siinä ja löytää hyvin paljon erilaisia korrelaatioita. Sinullakin oli nämä korrelaatiota erilaisten asioiden välillä, mutta sitten nämä syy-seuraussuhteet jäävät niin kuin ehkä vähän niin kuin vähemmälle huomiolle, ja hän siinä sanoi, että tavallaan niin kuin taloustieteessä on jäänyt se teoria liian vähälle. Koska teoriahan on se tavallaan niin kuin ajattelun tulos, tai jota kautta sitten niin kuin syntyy se maailman kuva loppujen lopuksi. Ja teorialla, jos ei teoriaa ole, niin on vähän vaikea tutkimusta myöskään perustella tai kertoa muille, mitä tämä tarkoittaa.
tämmöinen, että niin kuin näyttäisi siltä, että, tai en tiedä, että onko näin, että onko niin kuin empiiriaa nyt niin kuin näissä muissakin tieteissä lisääntynyt ja teorian määrä ikään kuin vähentynyt. Niin se varmaan on kaikessa tutkimuksessa. Ensin kerätään semmoista niin kuin perusdataa ja kartoitetaan jotakin ilmiötä, mitä tutkitaan, ja sitten se korrelaatioiden löytyminen on tällainen yksi niitä ensimmäisiä vaiheita. Ja sitten pitäisi ruveta tosiaan miettimään, että onko siinä korrelaation taustalla joku syy-seuraussuhde vai onko kysymys jostakin muusta sattumasta tai onko niillä sitten jokin taustailmiö yhteinen. Varmaan se on siitä taloustieteessäkin oleellista. Tuossa keskustelin yhden taloustieteilijän kanssa, joka puhui tästä, että aika paljon edelleen niin kun tehdään kuitenkin niitä taloustieteessä niitä teorioita sillä tavalla, että luodaan tavallaan semmoinen oma käsitteellinen maailma ja sitten yritetään niitä tutkimustuloksia soveltaa siihen ja syntyy semmoisia niin kuin kuplia, jossa on oma käsitteistönsä ja pitäisi enemmän sitten kuitenkin, niin kuin hän sanoi päinvastoin, että pitäisi enemmän niin kuin siihen empiiriseen puoleen kiinnittää huomiota. Joo, tässä Pursiainen ehkä niin toisella tavalla, että enempi pitäisi juuri näissä taloustieteissäkin niin olla poikkitieteellinen. Silloin kun sitten pyritään niin kuin luomaan tämmöistä sanotaan niin kuin maailmankuvaa siinä, niin se ei onnistu, jos vaan ekonomistit tekee tilastollisia analyysejä ja näin, että siinä tarvitaan esimerkiksi ihmisten käyttäytymistieteitä ja muita, joiden perusteella sitten, joiden avulla voidaan luoda se teoria, joka sitten niin kuin selittää sitä mitä tapahtuu. Tuosta kun tästä keskustelusta se, että onko tosiaankin niin, että on enemmän empiiriaa kuin teoriaa enää, mutta näkisin sellaisen aika voimakkaan trendin tässä tieteen tai elämän kehityksessä, tutkimuksen kehityksessä, että aikaisemmin meillä oli hyvin vähän mittalaitteistoa. Lähdettiin aistihavainnoista ja sitten mietittiin ja luotiin niitä teorioita päässä. Sen jälkeen meille tuli aika paljon parempia mittalaitteita, hyvin kehittyneitä mittalaitteita. Ja sitten se, mikä tuli laskentakapasiteetti, tietokoneet tuli perään, joka automatisoi tätä tieteen tekemistä. Siis se, että siinä ei välttämättä enää ajatusta. Siis otetaan kauhean määrä dataa näillä mittalaitteilla, pannaan se tietokone antaa sen luoda tiedettä tai teoriaa tai tällaisia malleja, sanotaan näin. Ja seuraava askel tässä on se, että me syrjitään kokonaan, koska tekoäly rupeaa tekemään sitten näitä sekä filosofiaa että tiedettä. Tämä ei ole mikään ennustus, mutta siltä se vähän näyttää, että näitä tekoälyt, tällaisia malleja, kaikki mahdolliset mallit tulee sieltä, jotka on niin teoreettisesti mahdollisia. Että tämä rajoittaa kyllä ihmisen osuutta tässä tieteen tekemisessä tulevaisuudessa vielä enemmän. Joo, kyllä tämä tekoälytekniikoiden käyttäminen, niin nehän on hyviä välineitä, mutta huonoja isäntiä siinä mielessä, että ne helposti johtaa tilanteeseen, jossa ihmismieli ei enää ymmärrä sitä lopputulosta, että miksi se on sellainen kuin se on. Ja silloin mun mielestä ei enää puhuta ihan samasta asiasta, maailmankuvasta. Meillä ei ole silloin sitä maailmankuvaa, mä sanon, että tuo robotti antoi meille tällaisen tuloksen. Mutta tekoäly tietysti esimerkiksi laskennallisessa fysiikassa niin se on tulossa ja se on siellä hyödyllinen työväline, mutta sille ei pidä antaa sitten kaikkea valtaa.
Me tarvitaan niin kuin perinteistä teoreettista ajattelua mun mielestä ja teorioita, joita pystytään hahmottamaan, tai ainakin sillä tavalla, että jos perehtyy niihin, niin sitten pystyy hahmottamaan, että ei välttämättä niin, että kaikki pystyy kaikkea hahmottamaan. No niin, kiitos. Joo. Kyllä semmoisena ihan yleisenä kommenttina oikeastaan haluaisin todeta, että eiköhän tieteen tehtävänä kuitenkin ole ennen kaikkea tehdä luonto ymmärrettäväksi ja edellyttää silloin tietysti sellaista kokonaisvaltaista selkeää näkemystä, joka sisältää näitä eri tieteenalojen kautta löydettyjä asioita. Ja semmoisena ihan yleisenä haasteena mielestäni on määrätynlaisen yksinkertaisuuden löytäminen kaiken tämän kompleksisuuden keskeltä, koska yleensä aina sitten näyttää kuitenkin siltä, että ne kaikkein ensisijaisimmat luonnonlait ovat hyvin yksinkertaisia. Että ne pätevät sitten aivan niin kuin erilaisissa kaikissa tieteenaloissa, että vaikkapa säilymisen periaatteet taloustieteessä ovat aivan samat kuin fysiikasta, että jos jotakin saadaan, niin se on jostakin pois. Ja muistan silloin 90-luvun laman aikana, muistan autossa menneeni töihin aamulla, kun liikennettä valvova konstaapeli helikopterista tämmöisen suuren viisauden sanoi tästä lamasta, että raha on ikuista, mutta taskut vaihtuvat. Tämän säilymisperiaatteen ilmeneminen. Joo, samaa mieltä. Ainoa kommentti tuohon on se, että nythän ne jotkut sanoo, että sitä rahaa voi koko ajan painaa lisää, mitä fyysikon mieli ei lainkaan ymmärrä, mutta se on sitten toisen esitelmän aihe. Että siinä ei se säilymislaki sitten ilmeisesti päde. Minua kiinnitti huomiota, minusta oli se realismi, tai miten sä... Niin, tämä, että... Tieteellinen realismi. Mitä? Tieteellinen realismi. Tieteellinen realismi, joo, että on olemassa tavallaan niin kuin ihminen ja sitten on ihmisestä riippumaton todellisuus. No nythän niin kuin käytännössä, kun ihminen pyrkii niin kuin luomaan käsitystä siitä todellisuudesta, niin siinä nämä havainnot, on todettukin näin, että havaintoihin vaikuttaa se, että minkälaisia mittalaitteita käytetään, ja ne on teoriasidonnaisia, niin kuin taas teoriat on niin kuin havaintosidonnaisia. Ne on niin kuin naimisissa keskenään, että eikö sillä lailla voi sanoa näin, että ne eivät ole erillisiä, nämä niin kuin ihminen, joka pyrkii luomaan mallia luonnosta ja se luonto. Kumpikin vaikuttaa kumpaankin. Kyllä se vaikuttaa, ja varmaan enemmän vielä, kun mittaamista enemmän, niin vielä sitten siinä päättelyvaiheessa niin vaikuttaa. Ja siinä hahmottaa, ja myöskin sitten kun luemme jonkun tieteen tuloksia, niin miten sitten mielessä hahmotamme ne. Siinä helposti sitten hahmotetaan sen arkikokemuksen mukaisesti, ja siinä tiedeyhteisössä, joka on tutkinut sitä, niin saattaa sitä käsitteestä olla aivan sitten, ne on keskustellut sitä vuosikausia, niin ihan toisenlainen käsitys, että tämä luonnon valinta on mielestäni hyvä esimerkki sellaisesta käsitteestä, joka aluksi tuntuu, että sehän on helppo ymmärtää. Mutta ei se sitten olekaan mikään helppo käsite. No sitten ehkä yksi asia, mitä tässä luonnonsuojelun seurassa, kun on puhuttu suhteellisuusteoriasta ja
ja dynaamisesta universumimallista, niin se, että mikä se ainakin mulle on, että nämä molemmat teoriat voivat niin kuin sopia hyvin havaintoihin, mutta kummassakin teoriassa nämä sanotaan niin kuin metafyysiset oletukset, ne perusoletukset ovat erilaisia, niin tässähän silloin se maailmankuvahan kuva niin kuin tuntuu, että sehän muodostuu enemmänkin niiden perusoletusten kautta kuin sitten niiden havaintojen kautta. Eli kaksi teoriaa, jotka havaintomielessä niin kuin sopii havaintoihin, niin kuitenkin sitten maailmankuvallisessa mielessä ne ovat erilaisia. Näin varmasti. Kyllä osaa siihen mitään se lisätä. Joo. Niin. Kiitoksia mielenkiinnosta ja hyvää illan jatkoa.